Tervetuloa Best Western Plus Hotel Hagaan. Mun nimi on Joonatan Erkkonen ja toimin täällä Haagassa keittiöpäällikkönä. Ja onneksi me ollaan saatu asiakkailta ihan hyvää palautetta ruuasta ja tyytyväiset asiakkaat on meille ihan kunnia-asia. Hei, minä olen Kaarina, yksi Haagan tarjoilijoista. Talossa on 12 erilaista kokoustilaa, jotka muuntautuvat tarvittaessa asiakkaan toiveisiin.